Terve vuo. Mikäpä puuttuu tuosta pihalta? Tuolta. Tuolta nimittäin. Näkkö. Sieltä puuttuu viisovinen niissä. Lähti tänään uudelle omistajalle. Näin kävi. Se jouti seisomasta pois. Löytyi sopiva ostaja, niin ei oo ennen Nissania, ei seisun Nissani ennen. Tuossa. Neliovinen kyllä seisoo tuolla talle, se ei lähde minne. Minun Nissani, tuo on semmonen välinissani oli tuo. Pontiakin homma tänään otti kansa ison askeleen eteenpäin. Voisiko nyt varausta sanoa, että parempaan suuntaan, mutta ei kiitellä vielä. Siitä sitten nyt lähiviikkoina, parin kolmen viikon aikana ehkä tiedetään sitten lisää. Itikkas ja potat. Nyt on katsoja lähettämä uusi kaveri. On tuo Nalle niin yksinäinen tuolla vaunussa, niin vaunukaveri. Uimavalvoja on, mutta ei näy nyt. Jossa kahtelemassa. Hei julaisikaan uimavalvoja kahtella. Tämä uimavalvoja semmonen se kahtella on. Hei julaisikaan. Ukkonen jymis välillä. Nyt taas tuonne Outokumpuun päämänä ukkonen. Uko ilma oli. Ei tänään ihme kyllä ei oo sataan. Mustia pilviä on kierreltä nytkin jytis tuolla iltapäivällä. Tuossa neljäläkkiä niin aika kovasti jytis, mutta eipä sitten siitä sen kummempaa tullut. Ei tullut tänne päin. Nokastamaan. Nyt tullut helteitä loppuviikolla. Tällä pitää kyllä ruveta makkoon sitten. Tervepä terve Nalle. Nää oot näin yksinäinen tiellä, niin katopa mikä myös suotti. Kaveri. Tämmönen. Tuppas Nalle. Tämmönen. Terve. Terve, terve. Kuulet, minä tulin tänne asumaan. No niin. Näin. Mä oon vähän niinku aika paljon tullut mieleen se tuon nolojen tilanteiden miehen sen Nalle. Joo, melkein. Joo, jääpä sinä Nalle, jääkipä Nalle tänne asustamaan nyt. No niin, sehän ruppaa jo heti viereen kaveriksi. No niin, saanko minä käydä tiellä? Oot sinä aina silloin tällöin käy. No niin, no kiitos, kiitos. Kiltit lapset, silkosilmät, silkohapset. Tässä takka, eipä paina selkää käppä tänne, emme pelkää, koska meillä on konepistooli, rallatiraa. Joo. Niin täällä ruvetaan makkoumaan. Tää on se seepappilaiten melkein hilattavaa tänne katepillarille. Katepillar hurjatun. Semmonenkin Amerikassa tapahtui, kun katepillar hurjaatui. Nyt jäi uimavalvoja petänä myöhästy häntä pystyssä tulloo sieltä. Ei minua auttana, eivät ota kisan poikois. Marski olisi pitänyt ehdottomasti outtua tänne, kun ennen kuin mennään vetteen. Pitäisi marski outto pikkinin kissa. Ehdottomasti pitäisi marski outto. Pikkinen kissa. Tulloon niin muina miehinä, että kyllä minä nyt tulen minä nyt kuitenkin. Pikkinen kissa.
ison ketan. Marski. Marski on mahdottoman pieni kissa. Marski on loppujen lopuksi aika pieni kissa. Pikkinen kissa. Marski on pikkinen kissa. Tuossa syvennä. Vesi on aika korkealla nyt. Sanissaan. Vesi on aika korkealla. Tässä mennään, tässä just yltää, mutta sitten se tästä syvennöi aika nopeasti. Veri rapidly. Deep in the sea. Siellä on kolmikannuttu. Meillä on kuulemma kolmikannuttu. Sinne se kissa kemahti. Sinne se kemahti. Kissa kemahti sinne pikkinen kissa. Sinne se kemahti kissa. Nämä kissa semmonen se kemahtaa. Kummia kissoja kun ne kemahtaa. Kissat aina kemahtaa. Kissat kemahtaa. Täällä on semmosia nämä meidän kissat, ne kemahtaa. Niin. No niin. Kissan poika tämmönen. Pikkinen. Marski on pikkinen kissa. Nyt sitä on niin vierellä kulukko. Että kävinpäs jouvinpäs minä. Ointi arvelin, että missähän se on, eikä se vaan uimalla he perhana, eikä kerinä, kissa ei kerinä mukkaan. Hankala homma, kun ei kerki mukka aina, kun pitäis tää vahtia aina, että ei taitamattomia. Pikkinen kissa. Mahdottomampiin kissa. Kissan poika. Jätkö näin vielä kahtelemaan? Siellä on ruuat minä tein. Ruuat on piässä vaikka pötköttämään kissa, jos haluaa. Pikkinen kissa. Piässä pikkinen kissa pötköttämään. Katso huomenna. Eihän näitä poikia näkynä tänään. Katsotaan katto homma. Jos ei enää ole, mutta minä lähden kyllä nyt saa niitä puita ajettua. Lähden tuonne viimeiset hakkoi siitä. Katsotaan. Sillä asia olla. Tämmöistä.